Väärä suunta, ei tänne päin, ei tänne päin! Ei tänne! Perkele! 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 Saatana meikäläinen! Menkää Kariluodon mukaan. Minä vartoilen vähän aikaa. Kuurona on vähän huonoa. Voi perkele! Se on syötävä nyt joka kakkara. Syö ite! Jumalauta perkele. Tässä on aika moni mitalisti riippumatta mitalin väristä lähtenyt kunniakierroksella, mutta sinä et taida lähteä. No en perkele lähde, jos ei ole pakko. Perkele! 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 Eikö mä just sanonut, että saatana katot niihin jalkoihinne? Voi vittu! Perkele! Siihen et koske, saatana vie.